Ja mitä? Ja pakuuks tarviks sä pakua vai lainaa vai? Ota tästä. Se voisitko se toi palauttaa ne sitten tänne pihalle. Joskus on meillä yhteinen peti, 3 lasta ja ruokana vastaan. Kaikki on hyvin, ei huolesta häivää. Kun ensi kerran sua mä suutelin, sydämeni vain onnesta huuteli. Kotiin sut vein ja veit jalat alta, enempää en olla kiltisti malta. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Aamulla herään ja katson sua silmiin, tallentuispa hetki tää filmiin. Paljonko vielä voin sulta pyytää, paljonko voin sulle rakkautta syytää. Joskus mietin, onko täs järkeä, mut sitten toit järveltä 2 särkeä. Ne mä sulle pannulla paistan ja illemmalla lempeäs maistan. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja Alikiskun paikallisradio 95 megahertsiä. Vauvasta baariin, kaikille sopii. Tervetuloa taas Puskaradion pariin. Porista on taas vähän asioista, eli tänne saapi taas soitella ja numero on sama vanha tuttu, eli 241 152 ja Pohjois-Pohjanmaan suhteen, jos muuta soittaa. Mutta joo, otetaanpa jo ensimmäinen soittaja. Kuka siellä? Mä tässä moro. Kuuntelin teidän tunnaria ja se on kyllä aivan epävireessä ottaa mun sävelkorvaa nyt niin pahasti, että melkein vuotaa verta tervekarvokalvosta, että mikä tää homman nimi nyt on? Senhän on laulaneet Alivieskan sotaveteraanit. Oliko jotain sanomista heidän laulutuksesta? Tervetuloa te. Kun sinäkö se vaan olitkin? Ei sitten mitään. Otetaan seuraava.
Kyllä minä ennen vanha itekin olen kyllä melkoinen kalamies. Mä muistan, kun 60-luvun, jokohan se oli 70-lukua. No, kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Onko ne mopopojat ajelee niillä mopedeilla ja on tuossa kylällä aina. Ja niistä kuuluu niin hirmuinen ääni kun ne siinä rällää ja pyörii menemään. Joo, että kun ei uskalla oikein mennä edes kahvia kiskalta ostaan, kun siellä on iso joukko ja se on ihan hurjaa touhua se. Ootko koittanut porista niille mopopojille? Eikö näitä voisi vaikka kieltää sieltä keskustasta ja muualtakin näitä mopoja? Eihän sitä nyt voi heidänkään kieltää vapaansa yhteiskunnassa, jos eivät mitään vääryyksiä tee. Ei se, kyllä minä muistan Tertun kanssa nuoria kun oltiin ja tuli nämä ensimmäiset pappatunturi niin kaplui, ei me niin poikinpäin katsottukaan. Joo, kyllä se on semmonen juttu, että tässä menee nuoriso ihan pilalle, kokonaan ihan koko nuoriso. Tyttöistä tulee nuoria ja pojista hunsvottaa sinne nyt sitten terveisiä kunnantalolle, että vois vaikka kieltää kokonaan nämä mokot, että eikö... Tuskinpa kieltävät, ei Suomellakin semmoista ei mitenkään sallia. Niin. Ei kunnan päättäjät voi tuosta noin vaan lakia kumota. Vittu! Ja se on joka iltainen siellä on. Ja monasti on päivälläkin, liekö koulussakaan edes käyvät. Ihan täysiä räkänokkia koko joukko. Näin se on. Joo, voisin vielä terveisiä kovasti kahvia juomassa. Ja sitten vielä tietenkin Raimolle. Ja nyt kun näin joulukin kolkuttaa, niin voisin vaikka laulaa semmoinen laulunkin, että joutui harmaat aika ja suvi sulainen. Ja olisi kuuden aika ja Nyt taisi tulla joku tekninen häiriö. Yhteys yllättäen katkes. Oli harmin paikka. No eiköhän siinä tullut kuitenkin jo kaikki olennainen. Otetaanpa siis jo seuraava soittelija. Kuka siellä? Pari maailman ennätystäkin on tullut tehty siinä. Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin nopein. Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin nopein. Sosser. Pumpsets, Ike, topless, volleyball. Se ei ole niinkään kyse siitä, että osaa sen jutun, vaan siitä, että hallitsee sen jutun. Ei tarvii olla hyvä, vaan voi olla parempi. Paskat housussa vaeltaa, leipäjonon rahustaa. Annoksissa lisää vaan, kohta taas mä voit haastaa. Paskat housussa vaeltaa, leipäjonon rahustaa. Annoksissa lisää vaan.
No niin, maistetaan nyt se. Minkälaiset kirjoitus on poika tehnyt? Aivan helvetin hyvä kirjoa, hei. Jumalauta, tää on aivan täydellistä kirjoa. Etelän puolesta tuulta 16 metriä sekunnissa. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta huomenna 14 metriä sekunnissa. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri, Saaristomeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu. Iltapäivällä 10-14. Jos sä mennä mun enemmän myydä, niin osaat tosta vaan. Yöllä paikoin vesisadetta. Merenkurkkuja perällä. Voimistuu etelä. Paikoin nuttuista sumua. Yöllä räntäsadetta. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Aamusta alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Paikoin nukkumaan. 2 vuorokauden säätiedot merenkurkkuja. Odotettavissa tiistaisin. Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri. Etelän ja lännen välistä tuulta. Kovan tuulen todennäköisyys 70%. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Pohjalla. Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle 10 sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta. Kovan tuulen todennäköisyys 40%. Ei saatana! Siinä vaan. Vaan. Jos sä mennä mun enemmän myydä, niin osaat Säkin tosta vaan. kotiis. Siinä vaan. Vaan. Jos sä mennä mun enemmän myydä, niin osaat tosta vaan. Siinä vaan. Vaan. Voi saatana! Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin nopeus. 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 Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin nopeus.
sekunnin nopea. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin nopea. Tosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin nopea. Tosser. En jaksa tästä unesta herätä. Nyt kun pimeys maille laskeutuu. En jaksa tätä elämää kohdata. Pitkä on matka tältä pohjalta. Rakkauden pyörteet miestä vie. Miestä vie. Kaipun tunteet miestä syö. Miestä syö. Rakkauden pyörteet miestä vie. Miestä vie. Kaipun tunteet miestä syö. Miestä syö. Voi saatana! Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Miestä vie. Kaipun tunteet miestä syö. Miestä syö. Rakkauden pyörteet miestä vie. Miestä vie. Kaipun tunteet miestä syö. Miestä syö. Aurinko jo painumallensa. Meidät vie tanssin viimeisen. Tanssin pyörteissä. Jumalauta! Kutsumattomia vieraita. Syyhypunkki on varsin ikävä elukka. Tiedättehän sellaisen pikkuisen suorastaan mikroskooppiset röttiäiset, jonka
Kanarat kaivautuvat ihoon ja mulivat sinne munansa. Eivätkä ne edes lupaa kysele. Kyllä se kuuluisi hyvin tapoihin ilmoittaa, jos meinaavat syöpyä kiinni sormen väliin tai ranteisiin tai polviin. Erintoten ärsyttävää on se, että ne saavat siellä sormen välissä tai ranteessa tai polvessa tai peniksessä monta viikkoa ennen kuin ne ilmoittaa varsin ikävällä kutinalla, että hei, minä munin sinun 20 munaa pari viikkoa sitten ja nyt meillä on melkoiset bileet täällä, että harmittaako. Ei suinkaan, mutta on oikein mukava tutustua uusiin persooniin. Ja ne paskiaiset ei edes kunnallisveroa maksaa, niin salaa sitten synnyttelevät. Eikä niitä edes huolittaisi mihinkään, kun käyttäytyvät kuin mannet ja synnyttävät minne sattuu. Onneksi lääketiede on nyt sen verran kehittynyt, että apteekista on saatavilla voide syyhypunkkia vastaan. Hip hei, nyt loppuu kutina. Mutta mitäs OS-selostuksessa sanotaankaan? Ja. Saatana.